Huomenta Merille. Huomenta. Miten sulla meni? Hyvin. Hyvä. Okei, sulla on aamutreenit takana ja sanoit, että aamu- ja iltatreenin jälkeen yleensä jo smoothien vetasit. Niin, joo. Nyt on tämmönen vihreällä linjalla tänään. Joo, vihreällä linjalla. Yleensä mä tykkään tehdä kaikesta vihreästä aika paljon. Mm-hmm. Meillä on nyt avokado. Mm-hmm. Ja sitten on lehtikaalta, persimon. Sitten laitetaan limeä, se antaa siihen happoa. Mutta lähdetään tekemään silleen, että niinkin haastava homma sulle, että leikkaa tämän ja puristat ne sitten tuonne blenderiin. Yes. Ja mie otan tästä tämän avokadon ja sitten kannattaisi ehkä käydä täällä kattoon. Joulupukki tulee muuten vissiin kyllä nyt käymään, mutta no on sitä niin tämän avokadon kiven poistaminen, niin tuohon vaan napakka lyönti veitteellä. Niin lähtee irti, ettei tarvi alkaa millään muulla kynsipästä. Mm-hmm. Sitten saat nyt puristaa sen limen tonne. Sitten laitetaan banaania siihen kanssa, koska banaani antaa sitten siihen semmoista makeutta ja rakennetta. Ja sitten me heitettiin se banaani tonne kuorittuna ja pilkottuna valmiiksi tonne pakkaseen. Eli se niinku raikastaa ja tuo sen, kun muut on aika huoneen lämpöisiä, niin se tuo siihen sen raikkauden. Sitten se voisi tuosta kaivella nuo loput pois. Mm-hmm. Ja minä otan täältä sen banaanin. Noin. Sain kaikki sinne. Joo, kaikki vaan sinne. Miten sinä olet nyt ollut loukkaantuneena, niin onko pitänyt muuttaa ruokavaliota tai onko jotain muuta semmoista, mitä itse nyt olet huomannut sen aikana? No ei oikeastaan muuttaa niin hirveästi, mutta silti kiinnittää aika paljon siihen huomiota, ettei niinku unoha niitä. Et aluksihan tietysti ei pystynyt treenaamaan yhtään niin paljon kuin normaalisti, niin helposti sit sitä niinku unohtaa sit ne ravintohommatkin, mutta se ei todellakaan kannata. Et silloinhan se etenkin on tärkeää, kun olet loukkaantunut. Mm. Mullakin oli leikkaus, niin siitä palautuminen, niin se vaikuttaa kyllä. Katsotaanpa, miten voi vaikuttaa tähän. Katsotaan. Pyöriin. Kyllä minä joisin, mutta kun mä menen suoraan tuonne hotellille, niin siellä on puurot ja kaikki valmiina, mun ei tarvitse tehdä, mutta ehkä jonakin päivänä vielä. Yes, chin chin.